Hyvää sunnuntaipäivää teille kaikille ja Jumalan armoa ja rauhaa. Olette kaikki lämpimästi tervetulleita tähän päivätilaisuuteen, jossa meillä on vierailena puhujana K.K. Korhonen. Kuka tuntee hänet jo aikaisemmilta ajoilta? Aika monet. Hän nyt lähti tuonne takapenkille keskustelemaan, mutta tuolta hän on tulossa tänne etupenkkiin istumaan, että toivotetaan hänet tervetulleeksi. Ja ennen kaikkea toivotetaan Jeesus tervetulleeksi. Annetaan hänelle aplodit. Kari on ollut myös seurakunnan pastori noin 10 vuotta 2 eri paikkakunnalla. Hän on toiminut tuolla Alajärvellä myös kunnan valtuustossa. Hänet on palkittu Suomen valkoisen ritarikunnan kultaisella risteellä. Miten se meni? Jotenkin näin. Siihen suuntaan ne aina menee. Mutta hänen työnsä on huomioitu myöskin siellä paikallisella tasolla. Hän asuu nyt tuolla Maaningalla, itse asiassa Kuopiossa, koska Maaninka on Kuopion aluetta. Mutta nyt aloitetaan yhteisellä laululla. Annatko Maija olla tuon laulun sanat? Siinä on minun saarna tälle aamupäivälle tähän lyhyen hetkeen. Silloin kun tulin uskoon Kiuruvedellä ja kuulin ensimmäistä kertaa tämän laulun, niin se sytytti minun sydämeni. Tämä on hengessä syntynyt laulu. Tunnen suurta Jumalaa vain vähän. Hän on juuri minut löytänyt. Hän hiljaa astui elämääni tähän. Kaiken uusin silmin näen nyt. Raamatussa sanotaan, että Galattalaiskirjeessä luetaan täältä Paavalin sanoja, yksi Raamatun jae. Voisin sen tietysti lukea ulkoakin, mutta otetaan se täältä ylös. Tämä on vaimon raamattu, niin täältä ei meinaa löytää mitään. Galattalaiskirje 2, jae 20. En enää elä minä, vaan Kristus elää minussa. Sen elämän, joka tässä ruumiissa vielä elän uskoen Jumalan poikaan, joka rakasti minua ja antoi henkensä minun puolestani. Ja sitten luen vielä pikkupätkän täältä Tänään on toivoa Billy Grahamin kirjasta Kristuksen kanssa ristiinnaulittuna. Tarina kertoo eräästä miehestä, joka tutkiessaan paikallislehden kuolinilmoituksia löysi yllätyksekseen palstasta hänen nimensä. Ja siinä annettiin ymmärtää, että hän olisi juuri kuollut. Ensin hän nauroi koko tälle asialle, sitten puhelin alkoi soida. Kun ällistyneet ystävät tuttavat soittivat ilmaistaakseen osanottonsa. Lopulta mies suuttui, soitti lehden toimittajalle ja kertoi äkäisenä hänelle olevansa elossa ja voivansa hyvin. Vaikka lehdessä väitettiin hänen kuolleen. Toimittaja puolusteli hämillään tekoaan. Sitten hän välähti, hän lausui, älkää olko huolissanne, oikaisen asian ja laitan huomenna nimenne vastasyntyneiden listalle. No tämähän tietysti vaikuttaa hupaiselta tapahtumalta, mutta samalla siihen sisältyy hengellinen vertaus. Vasta kun olemme antaneet naulata itsemme ristille, suostuneet kuolemaan, voimme uudesti syntyä ja alkaa kasvaa Kristuksen kaltaisuuteen. Raamattu on tässä oikeassa ja Jumala on tehnyt teidät, jotka olitte kuolleet rikoksiinne ja synteihinne, eläviksi Jeesuksessa Kristuksessa. Olkaamme siis Jumalan seuraajia niin kuin rakkaat lapset. Se, mikä on vanhaa, on kadonnut. Katso, uusi on sijaan tullut.
Kari koki nuoruudessaan elämänmuutoksen. Jumala otti hänet käyttöönsä. Hän nyt kiertää ympäri valtakuntaa kouluissa ja muissakin oppilaitoksissa, mihin häntä vaan pyydetään kertomaan, mitä hän on kokenut elämässään. Hän on huume- ja päihdevaikuttaja. Hän siis puhuu näitä aineita vastaan. Oma elämän story todistaa siitä, mitä Jumala on saanut tehdä hänessä. Se, mitä Jumala on tehnyt minussa ja sinussa. Olkaamme kiitollisia siitä. Nyt pyydämme Jumalan siunausta ja nousemme ylös yhteiseen alkurukoukseen. Kaikki valtias, rakas taivaallinen Isä, me ylistämme sinun pyhää nimeäsi. Kiitos siitä, että se mikä on vanhaa on kuollut, se ei saa nousta enää pintaan. Ja se mikä meissä on uutta, mikä pyhä henki on saanut meissä aikaan, saakoon se elää, saakoon se todistaa meidän kauttamme, että sinä Kristus rakastat jokaista ihmistä ja tahdot pelastaa, antaa synnit anteeksi. Ei ole niin kurjaa, ei köyhää ihmistä, ettei hänelle armo riittäisi. Saakoon Kari siunaa hänen julistuksessa tänään niin, että monet saisivat kuulla ilosanoman Kristuksen rakkaudesta, hänen muuttavasta voimastaan. Myöskin Toivo TV:n katsojat, jotka katsovat jälkeenpäin tätä lähetystä, saisivat piston sydämeensä ja saisivat kokea tämän uuden elämän. Kuinka Kristus muuttaa ihmisen elämän. Ja me näemme uusin silmin monia asioita ja katsomme sitä vanhaa taaksepäin. Emme ikävöi sitä, vaan ylistämme sinun armoasi, sinun rakkautta, sinun hyvyyttäsi. Kiitos, että sinä olet sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Ja siunaat läsnäolollasi tämän tilaisuuden, jokaisen ystävän, jonka olet lähettänyt tähän hetkeen. Ole meidän kanssamme. Jeesuksen nimessä. Aamen. No niin, rauhaa. Mun nimi on tosiaan Korhosen Kari ja kiitos, että sain tulla vierailulle ja asun tuossa Maaningalla nykyään ja olin sitä ennen 5 vuotta tuolla Etelä-Pohjanmaalla Alajärvellä ja sitä ennen 6 vuotta semmoisessa rauhallisessa Itä-Helsingin lähiössä Kontulassa ja sitä ennen 12,5 vuotta olin sitten kanssa siellä Alajärvellä ja 24 vuotta väliä, kun muutettiin Savoon. Ja kotiutuminen on sujunut itse asiassa ihan äärettömän hyvin, pitää sanoa. Se on vaan ihme. Ja sovittiin Teuvon kanssa, että voi vähän kertoa niin työstäni ja näistä kirjoista, mitä tässä elämän varrella on tullut. Ja olisinkin kysynyt, että onko kuka, joka ei ole lukenut tällaista kirjaa kuin Kuoleman kauppias? Nostan vaan ihan reilusti käsi ylös. Ei se häpeä ole, tai ei se synti ole, mutta on se pieni häpeä. Tämähän on ihan törkeä hyvä kirja. Siis tiedättekö, tämän kirjan kautta on tullut satoja ihmisiä uskoon. Se on käsittämätön juttu. Tästä otettiin joulukuussa 20. painos ja oikeastaan 21 painosta on otettu, koska yksi oli venäjänkielinen, joka jaettiin Venäjällä huumekoteihin ja vankiloihin. Sitten aikanaan, kun elämä muuttui ja lähdin työtä tekemään, niin lähdin kiertelemään ja tekemään töitä oikeastaan tuolla Kuopiossa alan miesten kanssa, jos näin sanotaan, niin sen jälkeen syntyi tämmöinen kirja kuin KK Äärirajoilla. Onko kuka tätä lukenut? Muutama on lukenut. Kuka ei ole lukenut? Aina voi tehdä parannusta. Niitä on tuolla tilaisuuden jälkeen tuolla kirjamyynnissä sitten myytävänä. Viime huhtikuussa jäin tyhjän päälle, heittäydyin pois seurakunnan pastorihommasta ja koin vaan, että nyt on tullut niin kuin jotakin muuta. Ja heti kun jäin siinä pois, niin tuli muutamia kyselyitä jonnekin päin seurakuntiin pastoriksi, mutta mikään ei lähtenyt, tiedättekö, sytyttämään. Ei mikään lähtenyt sillä että tätä kohden. Ja sovittiinkin kuitenkin, että käyn jossakin puhumassa, mutta sitten mä yhä vaan varmistuin, että en mä lähde kyllä nyt pastorin työhön. Ja soitin sinne, että hei, että nyt on tämmöinen tilanne, että en mä varmaan ole tulossa, että perutaan nämä puheet, josta vähänkään ajattelet, että mä olisin tulossa sinne. Mutta no onneksi kukaan ei nyt perunut, että sai vähän niin kuin töitä tehdä kiertävänä. Ja sitten siinä kesällä rupesi sitten tulemaan yhdessä Helluntai-kirkon kanssa ajatusta, että jospa rupeisin jälleen tekemään enemmän semmoista valtakunnallista koulutyötä, mitä aikanaan on tehnyt ihan jonkun verran, eli on pitänyt päihdevalistustunteja ympäri Suomea yli 800 000 oppilaalle ja kävin ja käyn edelleen kouluttamassa eri ammattiryhmiä, poliiseja, vanginvartijoita, ambulanssikuskeja, sosiaalityöntekijöitä, lääkäreitä ja ihan laidasta laitaa. Ja siitä sitten lähti syntymään semmoinen ajatus, että lähdetään tekemään yhteistyötä ja tehtiinkin viime lokakuussa sitten Helluntai-kirkon kanssa yhteistyösopimus,
joka mahdollistaa sen, että en ole mikään semmoinen villi freelancer evankelista, joka kiertää siellä sun täällä, vaan työ on hallittua ja mun mielestä on aina hyvä, että on joku, joka nojata. Eli mä oon aina ollut seurakunta ihminen sen jälkeen, kun on uskoon tullut ja ymmärtänyt, mikä seurakunta on. Ja vaikka on ollut pastorina, niin on ymmärtänyt sen, että vanhemmisto on se, joka johtaa seurakuntaa yhdessä pastorin kanssa. Ja nyt sitten mulla on tuossa semmoinen johtoryhmä tuossa Helluntai-kirkon kautta, jotka vähän katsoo sitten Korhosen perään, että mitä tehdään ja mitä suunnitellaan. Ja siinä on Launosen Leeviä ja Tuppuraisen Markkua ja Orava Hennaa, jotka tekevät sitä vähän niin kuin johtotehtävää siinä minun työssä. Pastorin tehtävä, niin mä uskallan sanoa, että se ei ole tiettäkö ihan helppo homma. Ei todellakaan ole. Silloin kun jotkut teistä on ollut nuoria, kun television väri oli mustavalkoinen, muistatteko tämmöisen ajan? Niin silloin kun tältä paikalta sanottiin, se on niin ja aamen, niin tiedättekö, päättekin näin. Kyllä. Niin tänä päivänä tuolla sanotaan, no minä olen vähän eri mieltä. Toinen sanoo tuolta, että no minä ymmärrän sen näin. Ja minä haluan sen tehdä näin. No sitten siinä tuleekin sellainen soppa, että kun siitä lähdetään menemään, niin aina silloin tällöin on semmoista, miten nyt sanotaan, eri valoja päällä seurakunnassa. Se on vaan fakta. Ei tietenkään täällä näin, mutta jossakin tuolla, tiedätte, syrjäseuduilla, Helsingissä ja Pohjanmaalla. Mä en ole kovinkaan monesti seurakuntatyössäni, lähdin seurakuntatyöhön vuonna 2000, niin mä en ole törmännyt harhaoppeihin hirveästi, jotka olisi repinyt seurakuntaa, mutta mä oon törmännyt ihmissuhdeongelmiin. Ja sitä tehdään, mutta mä oon nauttinut siitäkin työstä näiden vuosien aikana. Mutta sitten esimerkiksi viime kesänä mulle soitettiin Kuopion vankilasta ja nykyinen pappi sitten sanoi, että oot kuulemma muuttanut tänne. Minä, että no mistä tiedät? Sanoin, että no kun miehet sanoo tuolla vankilan kongilla, että tehtäisikö sulle turvallisuusselvitys, että pääsisit täällä vankilassa vierailemaan. Ja niin tehtiin turvallisuusselvitys tai tuon Supon toimesta ja sitten käyn siellä vähän vierailemassa ja enskin viikolla menen tapaamaan itse asiassa iisalmelaislähtöistä kaveria, jolla on varmaan 20 vuotta vankilataustaa takana. Ja käyn häntä tapaamassa ja katsotaan, voisiko jonkun siemenen jättää. Vai voiko olla niin, että vilja olisi vaalennut? En tiedä. Mutta sitten tässä työssä, mitä olen tehnyt, niin multahan on kuollut Kuopiosta yli 90 kaveria ja viimeksi syyskuussa olin erässä kappelissa 2 arkun edessä, sokeripalapaita päällä, siunaamassa mun 2 kaveria hautaa yhtä aikaa. Toinen kuoli maanantaina ja toinen kuoli torstaina. Ja tiedättekö, kun siinä pastori menee sitä siunaamistilannetta suorittamaan, niin hän menee siihen arkun eteen ja pitää hiljaisen hetken ja nyökkää omaisille ja sitten aloitetaan siunauspuhetta pitämään. Niin ton hiljaisen hetken aikana mä pyysin näiltä molemmilta kavereiltani anteeksi. Mä en ollut heidän kuolemaansa aiheuttanut. Mä en ollut heidän päihdehistoriaansa aloittanut. He oli minua vanhempia kavereita. Mutta jossakin matkan varrella olin sitä mahdollistanut. Ja mä tiesin, että mä olin saanut kaikki anteeksi. Mutta jotenkin siinä halusin sen vielä heille tehdä. Työ, jota tänä päivänä teen päihdemiesten ja naisten kanssa, niin voin sanoa, että pastorin työ on vähän helpompaa, mutta ei paljon. Muutamia vuosia sitten sain viestin eräältä kaverilta, että kaikki ei ole hyvin. Hän laittoi siihen viestiin, pitkän meseviestiin, ja sitten siinä viestin keskellä oli yksi lause, mikä ei yhtään sopinut tähän kaveriin. Ei yhtään. Hän on vuosikausia asunut tuolla Sukevalla laitoksessa, 27 vuotta vankiloita takana. Ja se lause, joka ei sopinut tähän kaveriin ollenkaan, oli sellainen, jossa sanottiin, että KK, arvapa pelottaako.
Ja kun mä luin sen toisen kerran, niin mä ajattelin, että ei, nyt on jotain vielä. Ja soitin kaverille ja näin, että oli huonossa hapessa, kuulin sen. Ja sanoin, että hei, mä oon 2 viikon päästä tulossa Kuopioon. Niin tavataan. No 2 viikon päästä tavattiin. Oltiin Kuopion teho-osaston saattohoitohuoneessa. Mä pidin kaveria kädestä kiinni. Laitoin Tom Polstormin laulun soimaa kotiin päin, jossa sanotaan siivirepaleisin kotiin päin. Sitten kaveri irrotettiin letkuista. Meni 18 minuuttia, kun hengitys pysähtyi, ja 28 minuuttia, kun sydän pysähtyi. Myöhemmin siunasin kaverini hautaa. Aina välillä tulee mietittyä, että voisikohan työtä tehdä jotakin semmoista niin kuin helpompaa. Mutta ootteko kuullut sanan kutsumus? Mulle kuvaa hyvin semmoinen tarina. Ensimmäisessä maailmansodassa oli taistelu päällä ja miehet oli puolin ja toisin taisteluhaudoissa ja 1-2 eräs nuori sotamies näkee, kuinka hänen ystävänsä kaatuu, ei kenenkään maalle. Ja sotilas pyytää luutnantilta lupaa, voinko käydä hakemassa kaverini turvaa. Luutnantti sanoo, ei se kannata, ystäväsi on todennäköisesti kuollut ja sä voit haavoittua. Mutta antoi luvan. Ja sotamies lähtee taisteluhaudoista, juoksee, syöksyy ja pääsee ystävänsä luokse. Lepää vähän aikaa ja nostaa haavoittuneen sotilaan olkapäille ja lähtee juoksemaan turvaa omiin taisteluhautoihin. Muutamaa metriä ennen suojaa mies haavoittuu ja saa vaivoin raahattua itsensä ja ystävänsä taisteluhautaa. Luutnantti tulee siihen ja sanoo, minähän sanoin, se ei kannata. Ystäväsi on kuollut ja sä oot haavoittunut. Niin sotilas sanoo vaan, että kyllä se kannatti. Miten niin kannatti? Jalkas voidaan amputoida. Ei se kannattanut. Niin sotamies sanoo, kyllä se kannatti. Kun pääsin ystäväni luokse, hän oli vielä elossa ja sanoi, tiedän, että et jättäisi minua. Kyllä se kannatti. Viimeksi eilen sain puhelimessa rukoilla erään nuoren käyttäjämiehen puolesta. Jumala yksin tietää, mitä tuleman pitää. Tätä työtä, jota teen, niin pystyy muistamaan rukouksia. Toivoisinkin, että muistaisit rukouksin. Teen sitä ihan ympäri Suomea ja on tuolla sosiaalisessa mediassa suhkot aktiivinen. Tämmöinen sovellus kuin TikTok, kuinka moni tietää semmoisen? Joo. Mulla on siellä semmoinen, olisiko siellä joku 7,5 miljoonaa katsontakertaa vuodessa. Ja siellä on käyttäjiä, siellä on käyttäjien vanhempia, ihan normaalia ihmisiä. Seuraa videoita ja kaikki tietää, että mä oon pastori, entinen käyttäjä ja uskovainen. Ja viime marraskuussa rupesin tekemään videoita myöskin tuonne Facebookin puolelle, niin nyt tällä hetkellä on joku 1 200 000 katsontakertaa niillä videoissa kuukausittain. Ja se on mun mielestä paikka, missä evankeliumia pystyy julistamaan. Mä en ole siellä semmoinen lumpiot lattia elämä Jeesukselle kaveri ja videoiden tekijä, mutta silloin kun kohdataan kasvotusten, niin aina 100 varmasti haluan johdattaa ihmisen ratkaisun paikalle. Ja on tuon sosiaalisen median kautta saanut ihmisiä johdattaa uskoon ja johdattaa seurakuntaa. Erään kerran olin kotona sohvalla. Tuli viesti, missä nainen halusi, että hänen elämänsä muuttuisi. Oli sunnuntaipäivä. Ja rupesin katselemaan ja viestittämään hänelle, että no mikä tilanne on, ja nainen kertoo päihdeongelmastaan. Kysyn, missä hän asuu. Sanoin, että Siilinjärvellä. No minä katson äkkiä Siilinjärven helluntaiseurakunnan osoitteet. Katoin sieltä, että no onko tilaisuuksia. Kello 16 alkoi tilaisuus. Laitoin tälle naiselle viestin, asuin Pohjanmaalla silloin, että hei, Siilinjärven seurakunnassa, helluntaiseurakunnassa alkaa tilaisuus kello 16, pääsetkö sinne? Niin siinä tuli viesti, odota. Ja nainen katsoi netistä, että jos hän hyppää linja-autoon, niin monelta hän on seurakunnassa. Ja laittoi viestin, on 3:10 siellä, haittaako jos menen myöhässä? Mä että ei haittaa mitään, mene vaan perille. Ja tiedättekö, nainen menee 3:10, 10 minuuttia myöhemmässä tilaisuuteen. Tilaisuuden lopussa kysytään, onko joku, joka haluaa antaa elämänsä Jeesukselle, ja nainen marssii takapenkistä alttarille. Ja
Haapalan Valtteri ja Lempiäisen Roni saa julistaa tälle naiselle synnit anteeksi. Viimeksi kun kävin Siilinjärvellä, niin hän oli siellä seurakunnassa. Työtä voidaan tehdä monella eri tavalla. Vaihatko vaan? Eli työtä pystyy tukemaan Helluntai-kirkon sivuilta koulu- ja nuorisotyö koko Suomessa ja sitä kautta sitten. Ja siellä voi laittaa vielä seuraavankin kuvan, niin löytyy tuommoinen QR-koodi, jos joskus haluaa tukea. Ja nyt me mennään sitten sanaan. Mutta siunataan ensin vielä sana ja tämä meidän tilaisuutemme loppuhetket. Kiitos Herra, että me saadaan olla tänä päivänä sun nimessäsi koolla. Ja Herra, sä jolla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä, niin Herra, mä pyydän, auta niin, että voitaisiin raottaa sydämemme maaperää enemmän ja enemmän sulle. Ja kiitos Herra, että tämä päivä on päivä, jossa me saadaan olla rohkaisemassa, siunaamassa toinen toistamme. Ja Herra, kiitos, että sä tahdot laskea sun lävistetyn käden jokaisen ystävän ylle täällä ja tahdot puhua sydämen maaperää hyviä asioita. Herra, tunnet ja tiedät jokaisen ystävän, joka tähän päivähetkeen on tullut, näet elämän tilanteet, jos siellä on kipuja, huolta, murhetta, nosta niiden yläpuolelle. Ja tätä me pyydetään Isä Jeesuksen nimessä. Amen. Paula. Muistatko, missä oltiin 30 vuotta sitten? Niin, me ollaan tämmöisiä rippikavereita tämän Paulan kanssa. Ja minä olin päässyt vankilasta 94 syyskuussa ja tammikuussa 1995 aloitettiin Raamattu-opisto. Ja tiedättekö, ootteko te kohdannut semmoisia ihmisiä, jotka on itkettänyt teitä hirveästi? Ootteko? Minä en nyt, naiset, puhu teidän miehistä sitten vaan ihan muuten tarkoitan. Niin. Tämä Paula oli samalla siinä peruskurssilla minun kanssa, yhden Kikkiksen kanssa, ja ne molemmat soitti kitaraa, ja niillä molemmilla oli semmoiset, niin kuin, tiedättekö, Pienitalo Preerialla mekot päällä. Muistatteko tämmöisen kuin Inglissin Laura ja nämä? Ja ne lauloi sitten semmoista laulua, se oli joku Sua palvella mä tahdon. Joo, mä kuuntelin näitä kahta, kun ne lauloi aina, ja mua hävetti, kun mä itkin. Voi hyvänen aika, mä itkin, ihan joka kerta. Ja sitten me oltiin kuorovierailulla, 60 oppilasta oli peruskurssilla, ja istuttiin, tiedättekö, tuolla. No, muistatteko tämmöisiä ison kirjan vierailuita, missä oli kuorot, niin No niin, sitten tulee Kikkis ja Paula tähän laulamaan lauluja, ne tuli tähän eteen, niin tiedättekö, minä olin vielä kasvot niin kuin väkeen päin ja itkin vaan aina. Mä että eikö tää koskaan lopu. Mutta tiedättekö, oli ihan äärettömän hieno, kun oli saanut tunteensa takaisin. Vuosikausia oli tunteet ollut tukahdetettuna aineiden takia tai muuten. Tänä päivänä lähdetään puhumaan semmoisesta äärettömän helposta kentästä evankeliumin saralla. Semmoisesta kentästä, jossa jokainen meistä voi loistaa ja tietää täysin onnistuneensa. Täällähän harvoin niin kuin kaikki onnistuu ja tietää sitä, että täällä minä saan loistaa. Mutta lähdetään puhumaan semmoisesta kentästä, mitä puhutaan näin, että perhelähetyskenttänä. Sehän on helppo nakki, eikö niin? Eikö niin? Perhelähetyskenttänä. Joo. No mitä se pitää sisällään? Mulla on itselläni 3 aikuista lasta jo. Vanhin tyttö lähti tänä aamuna kello 7 lentäen Ugandaan, lähti viemään 8 nuorta tutustumaan lähetysmatkalle. Se on hänen toinen matkansa Ugandaan. On aikaisemmin kiertänyt Ranskassa, Kambodžassa, jos nyt menee kesäkuussa viemään Romaniaan ryhmää tutustumaan romanilähetystyöhön ynnä muuta. Hän oli 15-vuotias, kun itse lähti Suomesta Amerikan puolelle, ryhmäytyi siellä jenkkiläisen ryhmän kanssa ja lentivät sieltä Nepaliin kuukaudeksi ja sieltä Intiaan ja sai semmoisen näyn, että hänkin haluaa joskus viedä nuoria tutustua lähetyskentällä. Ja hän on nyt kohta 10 vuotta varmaan ollut tuolla Helsingin Saalemissa työntekijänä ja vetää siellä nuorisotyötä. Mutta silloin kun lapset oli meillä niinku pieniä, niin tiedättekö, minähän niinku ajattelin, että niinku jos puhutaan perheestä lähetyskenttänä, niin ei mulla mikään semmoista lähetystyöfiilistä ollut. Mulla oli ehkä semmoinen fiilis, että ei tässä tule kyllä hyvin käymään. Meillä syntyi 3 lasta 3,5 vuoden sisällä. Ja tiedättekö, välillä oli kuuma hiki, välillä oli kylmä hiki.
ja ajattelin, että miten tästä Savotasta selvitään. En tiedä, onko kellään muulla tämmöistä samanlaista kokemusta. Ihan voit vaikka näyttää, joo, tiedät, kyllä. Ja sitten tuli semmoinen ajatus siinä kuitenkin, kun minäkin aloitin hengellistä työtä tekemään, että kyllähän tämä tässä, että nyt vaan lapset ohjataan Jeesus-tielle ja sitten ne menevät tuossa 18-vuotiaana naimisiin ja 22-vuotiaana heillä on jo sitten meille niin kuin jälkipolvea ja tällä tavallahan ne menee niin kuin ajatukset, kun me vanhemmat tykätään tehdä ne käsikirjoitukset lasten ja lastemmekin elämään. Mutta aina se ei mene näin. Ja sitten kun tulee semmoinen kohta, että kun tiedättekö, sielunvihollinenhan ei käytä Raamatun sanaa. Eihän. Kyllä se joskus käyttää. Kun rupeat olemaan niin kuin pastorina, esimerkiksi isänä omien lastesi kanssa, niin tulee semmoinen Raamatun sana, jonka sielunvihollinen kuiskaa sulle, että ei kukaan ole profeetta omalla maallaan. Ja sitten tuleekin semmoinen, että no, viienpä lapset pyhäkouluun. Jos ne siellä ojentasivat ja näyttäisivät, että miten se Jeesus rakastaa. Minkä takia? Sen takia, että kodissa, kotona, puolisoiden kanssa ja lasten kanssa me ollaan 24/7 aitoja. Me ei voida ollenkaan vetää minkään näköistä roolia. Voidaan vähän aikaa, mutta kyllä karsiutuu. Aivan varmasti. Ja se ei tarkoita sitä, että meillä olisi rooli aina päällä jossakin. Mutta kyllä, meillä on erilaisia rooleja. Meillä on se vanhemmuuden rooli, meillä on meidän työroolimme, meillä on monenlaisia rooleja, mitä me elämässämme käytämme. Ja mä en puhu semmoisesta roolista, että ollaan niin kuin naamari päällä. En ollenkaan, vaan on erilaisia rooleja. Kodin tulee olla paikka, jossa me rakastetaan toinen toistamme, tiedättekö, vajavaisuuksista huolimatta, enemmän kuin missään muualla. Enemmän kuin missään muualla. Kodissa on turha näytellä, koska meidät tunnetaan tasan tarkkaan ja jos näytellään, niin ennemmin tai myöhemmin roolit riisutaan. Ja siksi mä sanon näin, että meidän tulee olla kodin keskellä aitoja. Omia aitoja itseämme. Ja tiedätkö, sä oot tullut tänään myöskin kotiin. Sä oot tullut seurakuntakotiin. Täälläkin meidän tulisi olla aitoja. Aivan niin kuin luonnollisia. Me voidaan tulla joskus tänne ja sanoa, että nyt ei ole mennyt hyvin. Ei se tarkoita sitä, että pyydät pastorilta puheenvuoron, voisiko sanoa, että nyt ei mene niin kuin hyvin. Vaan semmoinen, että sulta löytyy siitä luottoystävä, kenen kanssa puhua ja jutella ja rukoilla asioiden puolesta. Mä muistan, kun me saatiin nämä meidän lapset, niin ihan alkumetreillä me siunattiin meidän lapsemme ja me niin kuin takaisin luovutettiin Herralle, että Herra, että auta meitä näiden kanssa. Me oltiin muutama vuosi oltu yhdessä. Mä olin vapautunut vankilasta ja sitten meille rupesi tulemaan lapsia. Ja mä muistan, kun me oltiin pääsemässä sairaalasta pois, niin mun vaimo vetäisi, tiedättekö, niin kuin käsijarrun päälle ja sanoi, että minä en lähde tältä minnekään. Muutama päivää aikaisemmin oltiin saatu lapsi. Minä en lähde minnekään. Minä, että mikä? Ei me pärjätä tämän kanssa. Minä, että elää nyt naurat, että ei muuta kuin Fiatin kyytiin ja paikasta A paikkaan B ja kyllä se siitä. Minä olen tämmöinen paikasta A paikkaan B. Ei me osata syöttää. Se varmaan valvottaa meitä hirveästi. No onneksi se oli uskovainen kätilö, joka sitten sanoi Heidille, että kyllä te pärjäätte, että ihan varmasti pärjätään. No sittenhän meille sanoikin se kätilö vielä tämmöisen homman, että se lapsi itkee, jos sen on nälkä tai sitten silloin niin kuin vaippojen vaihdoaika. No aina kun se itki, niin Heidi rupesi syöttämään sitä ja sitten kerran oltiin Kuopiossa City Marketissa ja totta kai lähtöön ennen oltiin lapsi syötetty ja se makasi siinä, tiedättekö, siinä ostoskärryssä tällainen ja kohta se oksenti ihan kaaressa siinä ja voi kauhea paikka, mitä tälle lapselle nyt tehdään ja ei muuta kuule kuin neuvolaa ja meidän lapsella on nyt kauhea hätä ja no se neuvolatäti siellä ihan rauhassa otti kaiken ja löi lapsen siihen vaakalle ja sanoi, että oho, onpas tuhtissa kunnossa vauva, taitaa olla ähky. No mutta kun aina piti syöttää, kun itki. No, olihan sitä muutakin itkua. Ja jotkut täällä seurakuntien keskellä meistä voi olla vaikka kuinka monennen polve uskovaisia. Onko joku sillä, että sun vanhemmat tai isovanhemmat on ollut uskovia? Joo, eli tosi moni.
Ja tiedättekö, sen tulisi aina olla siunaus. Mutta joskus mä hämmästyin sitä, kun mä tulin aikanani uskoon ja tulin seurakunnan yhteyteen ja rupesin tutustumaan ihmisiin, minunkin ikäisiin ihmisiin, niin heillä tuntui, että se uskovaisen kodin juttu oli joillakin rasite. Se oli taakka. Ja tiedätkö, jos sulle on tänä päivänä sun sukusiunaus muuttunut taakaksi, niin mä oon tosi pahoillani. Muista aina, me voidaan ihmisiin pettyä. Me voidaan toinen toisemme pettyä. Mutta Jumalaan meidän ei täydy pettyä koskaan. Ei koskaan. Minunkin lapset niin on mun vaimon puolelta, niin ne on niin kuin 5. polven uskovia. Ihan niin kuin 5. polven helluntalaisia. Eikö ole? Jonkun verran sukupolvien ketjua. Ja minun puolelta ne on 2. sukupolven. Mutta kun mun tyttö oli esimerkiksi viimeksi oli käymässä Ugandassa, niin hän oli puhumassa siellä semmoisessa vankilassa kuin Lusiran vankila, missä oli muutama 1000 vankia, kuolemaan tuomittuja tai elinkautisvankeja. Ja mun tyttö oltiin pyydetty puhumaan siellä. Ja jälkeenpäin kuulin Miralta, että hänellä tuli ihan heti tietoa, että mistä hän puhuu. Ja hän puhui semmoisesta asiasta kuin mitä on olla entisen vangin lapsi. Ja tiedättekö, mun lapset ei ole koskaan nähnyt mua siinä elämässä. En ei ollut koskaan nähnyt. Mutta kyllä minun historia oli heijastunut heidän perheen, niin kuin lapsuuden elämään. Se saattoi olla sillä että no meillä kävi minun vanhoja kavereita, jotka oli ohimosta varpaisiin tatuoitu. Ja muistan kerrankin, kun oltiin saunassa ja tytöt nauriskeli siellä suihkun puolella ihan hirveästi. Mä että no mikä teitä naurattaa, kun tiedättekö sellaiset pikkutyttöjen oikein kirskunta kuuluu. Niin me oltiin kaverin kanssa siinä saunassa, niin mä kävin siellä suihkun puolelta tytöltä kysymässä, kun oli tämän kokoisia, että no mitä te nauratte täällä ja mikä se nyt on niin hauskaa. Niin sanoi, kyllä Jorma on ollut tuhma, kun se on piirrellyt itsensä ihan täyteen. Niin. Tytöt ajatteli sen näin. Niin mun tyttö puhui aiheesta, mitä olla entisen vangin lapsi. Ja tiedätkö, sullakin voi olla joku sellainen ajatus, mikä on heijastunut sun maailmaan. Se voi olla se, että sä oot vaikka paikallisen poliitikon lapsi tai pastorin lapsi tai vanhemmistoveljen lapsi tai kauppiaan lapsi tai jotenkin sun vanhemmat on voinut olla vaikka sairaita ja se on heijastunut sun lapsuuden elämään ja se voi olla kipuna. Kaikkia asioita ei ole osattu käsitellä ennen ja voin sanoa, ei osata käsitellä nyttenkään. Ei nyttenkään. Vaikka teknologia huippuunsa varustettu, niin kyllä ihminen on ihan äärettömän raadollinen edelleen. Menneet sukupolvet on tehnyt virheitä, mutta tiedättekö, ei sinunkaan sukupolvi ole virheitä. Jokainen me lyödään kirvemme kiveen, aivan varmasti. Ja kun tätä elämää on nyt saanut elää jo 55 vuotta. En ole mitenkään hirmu vanha, mutta en ole ihan poikanenkaan enää. Niin voin sanoa näin, että olen huomannut sen, että elämä, vanhemmuus, pelkästään tämä päivä, on kertaotos. Tiedättekö, kun elokuvia tehdään, niin niillä on semmoinen klaffijuttuja. Toinen otos. Tiedätkö, kun lapsen kanssa herätään aamulla siihen päivään ja illalla lyödään päätyynyyn, niin ei pystytä ottamaan uusintaa. Se on vaan mennyt. Ja se on historiaa. Ja historia on jättänyt jälkensä. Ja kyllä minäkin muistan, kun lapset oli pieniä ja löin illalla pääni tyynyyn, niin mä ajattelin, että voi että, olisinpa voinut rohkaista enemmän. Voi että, olisinpa ollut sellainen isä, että olisin tajunnut tonkin jutun. Mutta onneksi Jumalalla on ihan äärettömän armollinen asenne meitäkin kohtaan. Ja voi olla, että seurakunta on aiheuttanut sulle elämän kipuja, mutta niin kuin sanoin, Jumalaan meidän ei tule pettyä. Seurakunta koostuu ihmisistä, jotka todellakin on vajavaisia ja minä olen yksi vajavaisimmista. Tosiasia on kuitenkin se, että me kaikki tarvitaan seurakuntaa, mutta seurakunta ei välttämättä tarvitse meitä. Ei välttämättä.
Sä oot istunut täällä vuosikymmeniä ja voi olla, että tässäkin on jonkun paikka ollut vuosikausia. Tai tässä. Tässäkin on voinut istua joku ja sitä ei ole nyt näkynyt enää vuoteen. Joskus saatoit sieltä katsoa, että missähän Pekka on. Mutta nyt se on unohtunut. Tiedättekö, me kun muutettiin Alajärveltä tuonne Maaningalle, niin meillä oli ihan jäätävä kaipaus päästä seurakunnan yhteyteen. Meillä oli jäätävä kaipaus löytää sellainen koti. Me käytiin tutustumassa Siilinjärvellä ja käytiin siinä Lapinlahdella ja käytiin Kuopiossa ja mietittiin, että minnekä me kuulutaan. No Heidin lapsuuden seurakunta on Kuopion helluntai-seurakunta. Minä kun tulin aikanani uskoon ja vapaudun vankilasta, niin se oli Kuopion helluntai-seurakunta. Niin me liityttiin sinne. Ja tiedättekö, että oli hieno, kun sai polvistua sinne ja siunattiin sinne seurakuntayhteyteen. Meillä on 65 kilometriä matkaa seurakuntaa. Onko kellä pitempi? 65 kilometriä. Mä teen jonkun verran reissuja, mutta tiedättekö mitä? Joka ainut keskiviikko, kun me ollaan kotona, niin me lähdetään rukouskokoukseen. Minkä takia? Sen takia, että mä kaipaan sitä yhteyttä. Sen takia, että mä haluan istua joskus paikalla ja olla siellä ja olla vaan ja hengittää ja sanoa, että voitteko siunata minua. Terve. Kyllä. Mutta mennään siihen asiaan perhelähetyskenttänä. Näyttelijä, laulaja Grace Kelly on sanonut näin. Monet vanhemmat eivät anna lapsilleen minkäänlaista hengellistä kasvatusta, vaan he sanovat, että he saavat itse aikuistuttuaan päättää, mihin uskovat. Se on aivan sama kuin he lupaisivat, että nämä saavat aikuisiksi tultuaan päättää, harjaavatko he hampaansa vai eivät. Koska aikuisiksi tultuaan heillä ei olisi hampaita ollenkaan, tai ne olisi todella reijittyneet. Ja tämähän on mennyt vielä enemmän huippuunsa tänä aikana, mitä me nyt eletään. Eli jotkut sanoo, että ei me sanota, että onko meidän lapsi tyttö vai poika, saavat itse päättää, mikä se on. Näinkin hulluuteen me mennään näissä ajoissa. Ja meidän tulisi loistaa valona ja suolana tässä ajassa. Se on vaan näin. Yksi tämän ajan harha on just tämä, että semmoinen itsekeskeisyyden arvo ja korkea kurssi tuo sen ajattelun jopa lasten kasvatukseen, että no antaa lasten päättää. Antaa lasten päättää, mitä me syödään. Tiedättekö, jos te kysytte lapsilta, että mitä haluatte syödä tänään lounalla, niin nuudelia, sipsejä, mäkkiin, heseen, eikö niin? Kyllä se vaan näin menisi. Meidän tehtävä on niin kuin näyttää se, että mitä meillä syödään. Meillä syödään sitä, mitä perheessä laitetaan pöytään. Ja vaikka et olisi aktiiviseurakuntalainen, oot sellainen kerran kuussa, ehtoolliskokouksessa kävijä, ehkä silloin tällöin muina sunnuntaina, niin muista, että sulla on vastuu sun lapsista ja heidän tulevaisuudesta. Ja muista, että sulla on myöskin vastuus sun lapsen lapsista, isovanhempana. Se on toki helpompi kuin se vanhemman rooli, mutta isovanhemman rooli on vastuullinen. Meillä kaikilla on jonkinlainen hengellinen kokemus. Muistatko, kun tulit uskoon? Kuka muistaa? Joo. Muistat, kun täytyit pyhällä hengellä? Muistat. Niin sulla on sellainen hengellinen kokemus, jota kukaan ei voi sulta tehdä tyhjäksi. Jos sä todistat joskus jollekin kaverille tuolla, että tiedätkö, silloin tulin uskoon. Ja se kaveri sanoo sulle, että no en usko, höpö. Niin ei tee minkään näköistä liikettä meikäläisen sydämessä ainakaan, jos kaveri yrittää tehdä minun pelastuskokemustani tyhjäksi. Ei minkään näköistä. Silloin vaan katselee, että no, mielipidevapaus sullakin. Kyllähän se näin on. Ei minkään näköistä. Tiedättekö, täälläkin on nuoria aikuisia ja täällä on pieniä lapsia. Mä olin 2000-luvun alussa nuorisopastorina vuosikausia. Menin Alajärvelle.
Oli voimakas hengellinen aika. Siellä oli nuorten illassa semmoinen 80-100 nuorta. Ihan joka kerta. 80-100 nuorta. Ja ajattele, se oli semmoinenkin vuosi, että aloitti lukioluokka. Lukion ensimmäiselle luokalle. Niin sillä luokalla oli 2 uskovaa tyttöä. Ja kun meni 3 vuotta eteenpäin, 2,5 vuotta eteenpäin ja se lukioluokka sai valkolakin, niin sillä luokalla oli enää 2 uskosta osatonta. Eli nuoria oli tullut uskoa niin paljon. Ja semmoista laumaa sain siinä paimentaa. Ja tiedättekö, vähän ennen koronaa oltiin juhannuskonferenssissa ja kävelin siellä ja näin semmoisen asuntovaunun rykelmän, missä oli paljon porukkaa paikan päällä, nuoria aikuisia. Ja mä näinkin, että hei, näähän on tuttuja. Ne oli niitä nuoria, jotka oli silloin ollut nuorisotyössä mukana, kun mä olin siellä vetämässä. Ja se oli ihan jäätävästi lapsia. Ne pelasi siinä palloja ja heitteli jotain frisbeitä tai mitä ne teki. Ja mä menin sinne ja morjestin ja no heti kysyttiin, otatko lettuja? Minä että no otetaan sitten. Ja tiedättekö, mä kysyin, että no mitä olette touhunnut? Niin sanoi, että tiedätkö mistä puhuttiin äsken? Kun oltiin kaikki tässä syömässä, lapset ja nuo. Sanoi, että muisteltiin 2000-luvun alkua, kun sä olit nuorisopastorina. Ja muisteltiin, kuinka minä täytyin pyhällä hengellä. Mä tulin uskoon siinä nuorisotilaisuudessa. Ja tiedättekö, nämä nuoret aikuiset oli niille noin 10-vuotiaille lapsille kertonut niitä tapahtumia ja tilanteita, mitä ne oli saanut kokea nuorena ollessaan. Ja tiedättekö, siinä oli aina semmoinen tilanne, mä muistan kun mä aloitin Alajärvellä nuorisopastorina ja mä kysyin niiltä silloin ensimmäisissä illoissa, istuin tällä näin varmaan ja kysyin, että no paljonko haluatte, että puhun nuorten illoissa? Se on tunti. Minä, että ai mitenkä? Niin, Raamattotunti on tunti, sanoi pohjalainen nuori. Mä, että en minä tuntia jaksa puhua. Joo, se on tunti. Minä, että puoli tuntia, ei riitä. Niin alkoi semmoinen niin kädenvääntö siitä. Ja sitten mä tajusinkin näin, kun meidän nuorten illat lähti muodostumaan, niin tuli semmoinen käytäntö, että opetuspuhe kesti noin 45 minuuttia. Ja sen jälkeen oli tämmöinen yhteyshetki, missä syötiin ja muuten oltiin. Ja sitten kun me käytiin rukoilemaan, niin sitä ennen oli 10-15 minuuttia rohkaisun sana. Ja sitten monesti nuorten illan päätteeksi nuoret meni sinne yläparvelle rukoilemaan. Ja tiedättekö, siellä täytyi todella paljon nuoria pyhällä hengellä. Mitenkä? Tiedättekö, miten ne täyttyi? Ne rukoili toinen toisensa puolesta. Ja ne täytti pyhällä hengellä. Hyvänen aika. Sitten minä jossakin vaiheessa sanoin, kun ei jaksanut enää purkkaa syödä 2 aikaa yöllä, että nyt mun pitää lähteä kyllä kotiin nukkumaan, että pistäkää te ovetkin, kun lähdette täältä. Ei jaksa enää. Niin tiedätkö, nämä nuoret kertoi niille lapsille juhannuskonferenssissa niistä hengellistä kokemuksista. Ne jakoi niitä muistoja, mitä ne oli saanut kokea. Tiedätkö, sinä isovanhempana nostit kätesi ylös, sä oot tullut uskoon, sä oot täyttynyt pyhällä hengellä. Koska oot kertonut sun lapsen lapsellesi, että minä tulin uskoon silloin ja silloin. Maailma on toki erilainen ollut silloin, mutta pelastuskokemus on tänäkin päivänä aivan samanlainen. Koska oot kertonut, kuinka täytyit pyhällä hengellä ja loit toivoa ja rohkeutta sun lapsen lapsille. Jospa minäkin voisin vielä. Tiedätkö, Jeesus täyttää edelleen pyhällä hengellä. Edelleen täyttää. Ja mikä meitä rohkaisee? Se, että me kerrotaan, mitä meille on tapahtunut. Se rohkaisee joskus meitä, kun me ollaan oltu täällä istumassa nuorina ja täällä on joku puhunut. Se rohkaisee tänä päivänä lapsia ja lapsen lapsia. Aivan varmasti. 5. Mooses 4:9 sanoo näin. Olkaa kuitenkin varuillanne ja pitäkää tarkoin huoli siitä, että ette unohda, mitä olette omin silmin nähneet, ettekä koko elämänne aikana anna sen lähteä mielestänne ja että kerrotte siitä lapsille ja lapsen lapsillenne. Seurakunnalla on valtava suojeleva merkitys, mutta perhe on aina perhe. Se on aina perhe.
Mä en halua ketään syyllistää, mutta kun mä katson itteenikin taaksepäin, omaa vanhemmuutta, omaa isyyttä, niin kyllä mä ehkä näkisin näin, että mä mun nuoren pojan ottaisin ehkä enemmän sunnuntaina kokouksiin kuin pelaamaan pesäpalloa. Kyllä. Tytöt lauloi jippii kuorossa. Olivat mukana. Täysin. Mutta kun asuttiin Alajärvellä, niin piti olla Alajärven ankkureissa sinikeltaiset varkut päällä ja piti pelata pesäpalloa. Kaiken lisäksi minutkin pyydettiin valmentajatiimiin. Ajattelin, minulle soitti valmentaja ja sanoi, KK, hei, että me ajateltiin, että tulisitko sä meidän valmentajatiimiin, niin minä sanoin, että tiedätkö kuule, kun minun pesäpallomailla käyttö on ollut pikkusen eri touhua kuin kentällä. Niin sanoi, ei, kun he haluaisivat sinut semmoiseksi hengelliseksi valmentajaksi, ei kun henkiseksi valmentajaksi. Minä ajattelin, että tämä henkinenkin puoli on vähän niin ja näin, että kun minä olen tässä hengellisessä hommassa. No mutta sinähän voisit vähän niin kuin sinne päin. Minä ajattelin, ai sinne päin. Selvä, minä tulen. Ja tiedättekö, niiden nuorten kavereiden kanssa puhuttiin yhteistyöstä. Siitä, että elämässä voi epäonnistua, mutta aina voi nousta. Siitä, että aina ei kaikki ole sitä, mitä me nähdään, vaan on myöskin jotain yliluonnollista. Mä muistan, kun mä pidin ensimmäistä semmoista settiä näille nuorille, alle 10-vuotiaille pojille, niin tiedättekö, oltiin Alajärven helluntaiseuran leirikeskuksessa, niin sitten kun oli se ulko-ovi, niin tässä olisi niin kuin ne karmit, ja lapset oli siellä sisällä, niin minä olin siellä niiden lasten kanssa, niin vanhemmat oli täällä karmien näin, kato, niitä oli päitä niin kuin päällekkäin, kun ne halusi kans kuunnella. Niin kyllä mä menin sinne, ehdottomasti. Tiedätkö, jos sun lapset tai lapsen lapset on uskossa, niin puhu niille hengellisiä asioita. Jos sun lapset tai lapsen lapset ei ole uskossa, niin tiedätkö, puhu niille hengellisiä asioita. Puhu niille hengellisiä asioita, älä tuputa, puhu niille. No sitten jossakin vaiheessa käy niin, että joku lapsista tulee uskoon. Mä olin nuorisopastorina siellä Alajärvellä ja meillä oli yksi varkkileiri. Mä muistan, kun mä menin illalla kotiin. Mä olin monta yötä ollut jo leirillä ja mä menin sitten kotiin ja mä ajattelin, että nyt nukun ensi yön vähän paremmin. Ja oli mieletön iltanuotio. Ihan mieletön. 16 nuorta varhaisnuorta teki uskon ratkaisun sinä iltana. 16 nuorta. Ja minä menin kotiin ja mä sanoin, että mieletön ilta, halleluja, 16 nuorta tuli uskoon. Niin vaimo oli ihan sippi, kun oli se leiriputki välissä ja ne 3 pientä lasta siellä kotona. Ja sanoin, että no joo, hieno homma, että viittisitkö sä nukuttaa, kun nyt tuli kotiin. Tai tulit kotiin. No ei mitään. Minä menin sitten nukuttaa lapsia ja poika nukahti aika nopeeta. Sitten tytöt nukkui kerrossängyssä, Mirva nuorempi tyttö alasängyssä ja Mira yläsängyssä. Ja Mira oli vanhin, 4-vuotias. Ja meidän Mirva oli sitten semmoinen, että sitä piti niinku selästä, tiedättekö, hipsuttaa tällä tavalla, että se nukahti. No minä istuin siinä lattialla ja sipsutin sitä Mirvaa selästä ja sitten rupesi sieltä yläsängystä kuulumaan tällä tavalla, että iskä. Mä että on hiljaa nyt, että Mirva nukahtaa kohta, on hiljaa. Se Mira rupesi sieltä sanoa, iskä. Mä että elää nyt, kun Mirva nukahtaa kohta. Ja tiedättekö, minä halusin nuorena aviomiehenä vaimon luokse vettää iltaa vielä vähän aikaa ja syömään sipsiä ja tämmöistä. Yhdessä oloa. Niin eikö vaan tyttö siellä, iskä. Mä sanoin, että on nyt hiljaa, ruppeen nukkumaan. Niin mun tyttö nousee istuun siellä parvisängyllä. Ja sanoi, että on tää merkillinen talo, että täällä ei saa uskoon tulla. Mun tyttö oli 4-vuotias. Ja se oli kuunnellut minua, kun mä olin kertonut, kuinka 16 nuorta oli tullut uskoon. Ja sille oli syntynyt rohkaisu, että hänkin haluaa tulla uskoon. Niin isä vaan sanoi, että on hiljaa nyt ja pää tyyntyy. Kun se tyttö sanoi sen, niin mä nostin tytön sieltä yläsängyltä ja istuttiin siellä lattialle. Ja mä sain siunata Miran taivastielle 4-vuotiaana. Mä olin hengellisen työn tekijä ja minä vaan sanoin, että nyt pää tyyntyy. 6-vuotiaana veteli halsua leirillä. Jippi-leirillä toi tyttö täyttyi pyhällä hengellä. Sitten yhtenä päivänä tulee kysymään multa, että
Iskähän haluaisi mennä kasteelle. Minä, että elää höpöitä, oot 6-vuotias. Ei vielä. Ei tämä ole kuule mikään lapsen kanssa homma. Ei kun tyttö vaan tinkasi, että kuule pitäisi päästä kasteelle. Hän oli todistanut mulle, että on uskossa. Oli täyttynyt pyhällä hengellä. Ei. No sitten kuitenkin oli vanhemmistokokous. Mä kysyin miehiltä, että miten tehdään, että kun meidän tyttö on tullut uskoon ja se on täyttynyt pyhällä hengelläkin. Ja haluaisi mennä kasteelle. Niin kaikki sanoi, että ei muuta kuin ehdottomasti. No, minä menin kotiin, että tyttö istuu sängyn laidalla aamulla ja sanoi, että no, mitä ne miehet sanoo? Minä sitä ei kun kasteelle. Niin tyttö nousi siitä ja sanoi, selvä, minä menen syksyllä, kun mä aloitan koulun. Ja tyttö meni kasteelle, meni myöhemmin kouluun, tai aloitti sen koulun ja meni kasteelle. Jossakin vaiheessa, kun me asuttiin Intiassa, niin meidän tyttö oli kokenut semmoisen kutsun, lähetyskutsun. 4-15-vuotiaana oli tullut semmoisia ajatuksia, että haluanko mä tätä. Haluanko mä pitää sydämeni puhtaana ja käteni viattomana. Mutta oli päättänyt, että mä haluan. Muutettiin Vantaalle. Tyttö meni Saalemin nuorisotyöhön. Erässä illassa oli nuorten ilta ollut ja Haapala Valtteri oli puhunut siellä. Ja Valtteri oli ajatellut näin, että nyt pitäisi kyllä vetää niin sanotusti verkot, kutsua nuoria esille. Ja oli kokenut sen 3 kertaa. Mutta Valtteri sanoi, että hänellä oli jotenkin itse ihan jumissa. Ja hän ei vetänyt. Oli alkanut musiikit soimaan, niin meidän Mira oli tullut Valtterin luokseen ja oli sanonut, että sun olisi pitänyt kutsua nuoria esille tänä iltana. Valtteri sanoi, että kutsu sinä. Mira piti lopussa puheen ja kutsui nuoria esille. Ja tiedättekö, puolet nuorista oli tullut esille rukoiltavaksi. Myöhemmin Mira kirjoitti Valkolaki. Samana kesänä häntä pyydettiin Saalemin nuorisotyöhön. Ja ennen kuin me muutettiin Helsingistä pois, Vantaalta pois, niin oltiin yhdessä kastetilaisuudessa, missä meidän tyttö sai kostaa 13 nuorta. 13 yläasteikäistä nuorta. Onko se minun ansiota? Ei. En ainakaan usko niin. Koska tiedättekö, mä koen, että mä oon isänä ollut tosi vajavainen. Varmaan niin kuin me kaikki. Mutta tiedätkö, Jumala on äärettömän armollinen. Hän rakastaa sinua, minua, meidän lapsia, meidän lasten lapsia. Ei seurakuntakaan tee lasten elämää immuuniksi ongelmilta, mutta varmasti sillä on vaikutus, joka varjelee niiden elämää. Ja varmasti sieltä jää aina jotakin, mitä he kantavat elämänsä mukana. Niin kuin sanoin, me haluttaisiin kirjoittaa lasten elämän käsikirjoitus vanhempina, isinä ja äitinä. Mutta niin vaan käy, että kun lapset muuttaa pois kotoa, niin meillä on semmoinen, muistatteko ennen vanhaa teatterissa oli semmoisia kuiskaajia. Sen lavan eessä kuiskattiin, jos joku unohti vuoronsa. Semmoinen rooli meillä on. Ja sitten kun joskus yrität kuiskutella, niin hiljaa, kyllä minä tiedän tämän. Tiedättekö tämmöisen? Kyllä minä tämän osaan. Siitä huolimatta meillä on kuiskaajan rooli. Sitten meillä on esirukoilijan rooli. Harvoin siteeraan presidentti Tarja Halosta, mutta hän on sanonut näin, että lapsuus heijastuu ihmisen koko elämään. Käsitys itsestä ihmisenä rakentuu lapsuuden kokemusten perustalle. Siksi on välttämätöntä suojella lasta vahingollisilta vaikutteilta kotona, koulussa kuin yhteiskunnassakin. Jossakin vaiheessa, kun meidän lapset kasvoi, niin mä ajattelin semmoisen aika miten sanotaan, suuruuden hulluuden ajatuksen, että minä haluaisin olla mun lasteni idoli. En minä sitä niin kuin sillä lailla ajatellut, että mun lapset menisivät niin tuonne valokuvausliikkeeseen ja teettäisivät tommosia kankaiden kokoisia julisteita, missä isä olisi niin kuin näin. En mä semmoista ajatellut. Mutta mä halusin, että mun lapset vois tietää sen,
loppuikänsä, että heidän isänsä turvasi Herraa. Että sen jos voisi jättää. Olisikohan meidän Mira ollut joku 20, kun se kirjoitti isänpäiväkortin. Oli ollut 2 vuotta hengellisessä työssä ja mä sain sen kortin, niin siinä luki, että iskä, sä oot mun idoli. Mä haluaisin palvella Herraa niin kuin sä palvelet. Kyllä Jumala vastaa joskus unelmiinkin. Pidä kiinni hengellistä unelmista sun lapsiis nähden. Sun lapsen lapsiis nähden. En mä mikään onnistunut isänä tai aviomiehenä, mutta joka päivä mä oon ajatellut näin, että mun lapset saa kuulla, että mä rakastan niitä. Se oli helppoa, kun ne oli kotona. Se oli äärettömän helppoa. Aamulla tein puurot lautaselle ja sanoin, no niin perhe, tulkaa aamupalalle. Kaikki on valmista, saatte suudella. Tai sitten kun me lähdettiin perheenä, kun lapset oli pieniä niin kuin reissuun ja minä istuin tähän kuskin paikalle, vaimo tohon ja lapset takapenkille, niin sitten luuletteko, että minä sanoin, että no niin lapset, ottakaapa sieltä selkänojista hengelliset laulukirjat ja laulu 275 siitä lähtee. Se on 200 metriä tappelu päällä. Joo. Milloin oli toinen tyttö vienyt toisen meikin tai huulikillon tai topin tai jotakin muuta? Täysin vajavaista touhua. Hengellisen työntekijän perheessä. Mutta elämä on raadollista. Se on elämää. Siinä on elämän maku. Joskus, kun on omaikäisiltä, niin useamman polven uskovaisilta kuullut, että heillä näkyy usko jotenkin vain sunnuntaina. Ja muuten arki oli aika karua. Jotenkin on vaikea sitä ajatella. Muista aina aitous. Vajavaisuuskin. Se puree enemmän kuin näytelty ja kiillotettu kiiltokuva elämä. Mä peräänkuulutan vanhemmilta aitoutta. 5. Mooses 20, sanotaan näin, tai 5. luku. Poikasi kysyi sinulta aikanaan, mitä tarkoittaa nämä määräykset, käskyt ja säädökset, jotka Herra meidän Jumalamme on antanut meille. Sano silloin pojallesi, me olimme Faarao orjia Egyptissä, mutta Herra johdatti meidät väkevällä kädellään pois Egyptistä ja teki suuria ja tuhoisia ihmeitä ja tunnustekoja Faaraolle ja hänen hovilleen meidän silmiemme nähden. Mutta hän vei meidät sieltä pois johdattaakseen meidät tänne, antaakseen meille tämän maan, kuten hän on valallaan luvannut esi-isillemme. Herra meidän Jumalamme käski meidän noudattaa näitä käskyjä ja pelätä häntä, että me aina menestyisimme ja että hän edelleen antaisi meidän elää. Kun me tarkoin noudatamme tätä lakia, jonka Herra meidän Jumalamme on antanut, hän katsoo meidät vanhurskaiksi. Tiedätkö, isät ja äidit, isoisät ja ukit ja papat, vaarit, miksikä olette nimitettykään. Kertokaa Jumalan suurista töistä teidän lapsille. Raamattu sanoo, että te tuutte olemaan minun todistajani. Moni semmoinen ihminen sanoo, että en minä täällä puhujapöntössä. En mä täällä, mutta kyllä minä ihmisten kesken. No sitten kun pitää niitä lähestyä, niitä omia lapsia, niin no ei kukaan ole profeetta omalla maalla. Kyllä. Siksi tämä luonto on vaan mennyt tämmöinen, että tulee lapsia ja sukupolvia. Kyllä se vaan on näin. Kerro niistä rehellisesti ja aidosti. Voit kertoa epäonnistumisistakin. Ei lapset siitä rikki mene. Ei todellakaan. Tiedättekö, mä en tiedä kuinka moni teistä on kuullut mun oman todistukseni, mutta mähän tulin uskoon, kun mä olin vankilassa 3. kertaa. Vuosikausia mun vanhemmat oli elänyt ihan järkyttävän pelon ja tuska ja häpeä alla mun elämästä. Kun mä olin tullut uskoon, niin 3 viikkoa sen jälkeen mä pääsin vankilasta lomille ja mä ajattelin, että mä menen käymään mun vanhempini luona. Ja mä havahduin 1-2 sitten semmoiseen tilanteeseen, että oli joulunaatto. Ja mä oon mun vanhempieni ulko-oven edessä avaimet kourassa. Ja mä tajusin, että mulla ei ole mitään oikeutta avata tätä ovea. Löin avaimet taskuun ja soitin ovikelloa.
Yleensä aina äiti tuli aukaisemaan, mutta nyt mun isä tuli siihen, noin 60, pitkälle 200-kiloinen savolaisukko, joka ei ollut sitten pätkääkään tunteellinen mies. Me mentiin isän kanssa siihen eteiseen ja siinä eteisessä mä otin mun isäni kaulastakin ja mä halasin sitä. Mä sanoin, että isä, hei, voitko sä antaa mulle anteeksi, mitä mä oon sulle tehnyt? Niin mun isä rupesi itkemään ja sanoi, että poika kuule, sä saat kaikki anteeksi. Kaikki. 2 olin omalta isältäni ajanut auton pieniksi päreiksi. 2 kertaa oli meinannut isäni puukottaa. Niin se sanoo mulle vaan, että poika, sä saat kaikki anteeksi. En koskaan unohda sitä. Tämä tapahtui 1993, joulukuun 2. päivänä. Tai joulukuussa, jouluaattona. Mennään vuoteen 2017 lokakuussa. Näen, että isäukko soittaa ja vastaan puhelimeen ja isä sanoo vaan, että se on poika lähtenyt. Mä että minne sä oot menossa? Kyllä se on kuule lähtö. Mä että no, minne sä oot menossa? Sanoi, että löytyvät leukemia. Ja minä sanoin sitten isälle, että no elähän nyt, että kyllä se on kuule tuo lääketiede kehittynyt, että eiköhän siitä hoitoa löydy. No, ei voitu stytostaattia antaa, oli 80 mittarissa, perussairauksia ja sai muutamia semmoisia piikkihoitoja. Ja tiedättekö, mä oon yleensä ollut aina semmoinen mies, että mä niin kuin menen paikasta A paikkaan B ja homma hoituu niin. Ja mä en ole koskaan jäänyt sillä niin kuin, tiedättekö, prosessoimaan. Tiedättekö, kun jotkut jää niin kuin miettimään. En tiedä, voit olla sellainen. Miettimään ja prosessoimaan, että no miten tässä nyt näin kävi. Ensimmäistä kertaa elämässä mä jouduin prosessiin silloin. Ja mä tajusin, mitä se tarkoittaa. Mä jouduin semmoiseen prosessiin, että mitä jos mun isä oiskin sanonut, että et saa poika anteeksi. Kerää kives. Minkälaiseksi mun elämä olisi muodostunut? Mä olin tiennyt, että Jumala antoi mulle anteeksi, mutta mun vanhemmat ei voinut antaa mulle anteeksi. No, mennään jouluaaton aattoon 2017. Oli jouluvalmistelut käynnissä. Mun appiukko oli tullut jouluksi sinne meille tuonne Vantaalle. Ja näin, että okei, isäukko soittaa. Ja mulla oli jotenkin semmoinen ajatus, että tämä ei ole hyvä puhelu. Mä en halunnut latistaa sitä tiedättekö, semmoista hössötystä siinä, kun tehdään kaikkea mukavia juttuja. Ja mä menin saunaan puhumaan. Ja isä sanoi, että kyllä se on poika kuule lähtö. Ei tehohoidot. Ja mä sanoin sitten isälle, että isä hei, että jäin silloin lokakuussa miettimään sellaista asiaa, että mä en ole koskaan sua kiittänyt siitä, että sä annoit mulle anteeksi. Että isä kiitos, että sä annoit mulle anteeksi kaikki ne, mitä mä olin sulle ja äitille aiheuttanut. No, isä rupesi yskiä siinä puhelimessa. No eihän siinä muuta voinut tehdä. Mutta mä tiesin, että mun isälläni ei ollut kuivaa silmää. Ja minä itkin saunan lauteella. Myöhemmin sitten 2. päivä tammikuuta 2018 pidi isäni kädestä kiinni ja saattoi hänet ajan rajan toiselle puolelle. Myöhemmin siunasi isäni hautaa. Jumala rakastaa sua, rakastaa sun lasta, sun lasten lasta. Niin paljon, että hän on toi ainokaisen poikansa, jotta ei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan olisi iankaikkinen elämä. Joskushan meillä on semmoinen tilanne, että me ajatellaan, että ei se Jumala minua rakasta, kun minä olen ollut tällainen. Oot kyllä tullut uskoon, oot tiedostanut sen rakkauden, mutta sitten jossakin vaiheessa vaan tuntuu, että ei enää rakasta. Onko kukaan tehnyt koskaan kesällä semmoista, tiedättekö, päivänkakkara hommaa tuolla pellon reunalla? Ottanut sen päivänkakkara ja rakastaa. Kuka on tehnyt? Nosta käsi. Rakastaa, ei rakasta, rakastaa. Kuka? Nostapa käsi ihan kunnolla. Nyt katsotaan, kuulkaa, kuinka paljon romantikkoja löytyy täällä. Hyvä. Joo. Etkö ole tehnyt? Rakastaa, ei rakasta. Hyvä.
Kyllä. Nyt sitten kysytään totuutta. Onko joku tehnyt sillä tavalla, että kun olet ottanut niitä lehtiä pois, rakastaa, ei rakasta, rakastaa, on muutama lehti enää jäljellä ja sä pystyt etukäteen laskemaan sen jutun, että viimeinen lehti sanoo, että ei rakasta. Ei rakasta. Isku vasten kasvoja, mutta sitten just kun pää heilahtaa sitä iskusta, niin näet, että no onpas siinä sopivan näköinen päivän kakkara. Ja otetaan uusi yritys. Kuka on ottanut uuden yrityksen? Jaa, koko rivityttöjä siinä. Kyllä, rakastaa, ei rakasta. Tiedättekö, taivaallisen isän päivän kakkarat on ihan erilaisia. Kun hän ottaa, tätä ei löydy Raamatusta, tämä on sovellus. Hän ottaa sen päivän kakkara. Niin sieltä lukee vain, että rakastaa, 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 rakastaa ja rakastaa jokaista meitä. Saanko pyytää nousemaan ylös? Kiitos Herra, että me saadaan olla tänä päivän hetkenä sun kasvojen edessä. Ja Herra, sulla on ihan äärettömän hyvä tahto jokaista meitä kohtaan. Kiitos Herra, että sä oot eräänä päivänä, sä oot nimeltä kutsunut. Sä oot sanonut, poikani, tyttäreni, sun synnit on anteeksi annettu. Ja siinä hetkessä sä oot siirtänyt pimeydestä valkeuteen, sielun vihollisen vallasta Jumalan lasten vapauteen. Oot antanut uuden elämän, uuden mahdollisuuden puhtaalta pöydältä aloittaa kaiken siitä elämästä, mitä on voitu vikaan mennä. Ja kiitos se Jeesus Kristus, että sä oot sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Ja tänäänkin on mahdollista. Tänäänkin on mahdollista sanoa, että Jeesus, mä oon tässä, mä haluan päästä taivaaseen. Herra, mä pyydän, jos täällä joku sellainen on, joka ei tänä päivänä sinua tunne, niin Herra, mä pyydän, että laske sun lävistetty käsi tällaisen ystävän ylle ja vedä rakkaudella puoleen. Vedä sillä äärettömällä rakkaudella, joka sulla on Kolkatan keskimmäiselläkin ristillä ollut, kun sä oot henkes meidän edestämme antanut. Ja pidetään päät alas painettuna ja painetaan vaikka silmiäkin vähän ja annetaan siinä vierustoverille hetki rauhaa, yksityisyyttä olla hetki Jumalansa kanssa. Ja mä kysyn, onko joku täällä sellainen, joka ei tänä päivänä tiedosta, että sä oot matkalla taivaaseen, sulla ei ole pelastusvarmuutta ja haluaisit tänä päivän hetkessä saada pelastusvarmuuden. Niin sä voit nostaa käden ylös ja sanoa, mä oon täällä. Mä haluan, että mun puolesta rukoillaan. Jos netin ääressä on joku, niin jos et Jeesusta tunne henkilökohtaisena vapahtajan, niin tää on sunkin hetki. Onko täällä joku isä tai äiti, joka oot joskus kokenut, että ei ole mennyt vanhemmuusputkeen? Kiitos Herra, että näet ja tunnet meidät, Herra. Sä oot meidät pistänyt tälle paikalle tässä sukupolvien ketjussa, jossa me tänään ollaan. Eräänä päivänä sä oot antanut lahjan tulla isäksi, äidiksi, vanhemmaksi. Herra, me tiedetään, se on äärettömän arvokas ja haastava työ, paikka, tehtävä, armollisuus. Isä, mä pyydän oikein, että näitä jokaisen ystävä, joka tänä päivänä nosti kätensä ylös ja jos siellä kannetaan sen asian takia taakkaa, epäonnistumisen tunnetta, niin Herra, mä pyydän, ota kaikki sellainen pois tänä päivänä ja anna tiedostaa se, että tämä on kertaotosia. Kiitos Herra, että ne virheet, mitä on tehty, me ei siitä voida tekemättömäksi saada, mutta kiitos, että mä saan julistaa anteeksi, jos se on semmoisena taakkana. Ja Herra, kiitos, että meillä on tämä päivä aikaa. Meillä on huominen päivä todennäköisesti annettu. Niin kauan kuin sun tulemisessa viipyy tai elämä päättyy, niin anna Herra meidän tehdä sitä tehtävää, jonka olet meidät isänä ja äitinä kutsunut, isovanhempina. Herra, anna meille armo, että me voidaan kertoa, Herra, sun suurista töistä. On ne muistot sitten niitä aikoja, jolloin oli mustavalkoiset televisiot tai mitä tahansa niitä menneiden aikoja, niin ennen vanhaa aikoja, niin kiitos Herra, että saadaan niistäkin kertoa. Koska Herra, sä oot sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Siunaa tätä paikkakuntaa, Herra. Herra, mä pyydän, siunaa tuota Juhaniahon koulua. Näet siellä rehtorit ja päättävät henkilöt. Avaat ton koulun ovet. Kiitos, että tahot siunata sen.
Ja Herra, mä pyydän siunaa tätä seurakuntaa ja anna kokea sun läheisyyttä. Pyhä Henki, mä pyydän oikein, että valtaa täällä ihmisten sydämiä ja anna kokea sun läheisyyttä. Täytä Pyhällä Hengellä edelleen. Ja kiitos Herra, että kun täällä kun oli nuorten ilta ollut eilen, niin Herra, mä pyydän, täytä Pyhällä Hengellä noita nuoria. Täytä Pyhällä Hengellä ja tulella. Anna tulla sieltä niitä työntekijöitä, joita tulevat ajat tarvii. Halleluja. Nyt tehdään sillä tavalla, että ei istuta vielä. Mä pyydän, tulisitteko laulamaan jonkun laulun siihen. Ja semmoinen laulu, mikä ihmiset voi yhtyä. Onko meillä semmoista? Onko? Hyvä. Niin jos jaksat vielä seistä, niin mulla on ihan se ajatus, kun minä tiedän, että jos sä istut sinne, niin sitten sieltä sun vierestä joku haluaisi tulla ehkä rukouspalveluun ja sun pitkät sääret siinä on tiellä, niin hän ei pääse. Niin nyt kun seistään, niin on huomattavasti helpompi tulla tänne esille. Jos joku kaipaa, että sun puolesta rukoillaan. On se sitten vanhemmuus, isovanhemmuus, on se terveys tai mikä tahansa asia, niin tiedätkö, nyt ollaan tultu siihen hetkeen, jossa sua siunataan, jos sä tahdot. Ei tarkoita sitä, että vain ainoastaan minä rukoilen, täällä on seurakunnan työntekijöitä, vanhimpia ja varmaan jotain esirukoustehtävissä palvelevia, niin tuutte rohkeasti siunaamaan. Mikä laulu? Jeesus, Jeesus, Jeesus. Jeesus, Jeesus, Jeesus. Hyvä. Tiedätte sen laulun. Hyvä. Otetaan siitä.